Videopäiväkirjamme jatkuu. Kiitos, mä juon kupposen ja kiva. Menee mustanakin, ainakin mulla. Niin. Tänään ollaan laitettu kaikki laitumet kuntoon ja tässä ollaan Lärin kanssa semmoinen parisen viikkoa jo maistettu tätä vihreätä lähes päivittäin. Ei ole mitään ongelmia ollut ja täytyy sanoa, että upea se poikien laidu, johon nämä tulee. Ja nyt sillä lailla, että Jaanan kanssa oli ajatusta, että näiden pienten sällien kanssa sinne sitten tulisi hirvi, joka on nuori, parivuotias huono hevosori ja sitten hänen isänsä Josse. Siinä olisi sitten oikein kunnon orjen laihdun. Voi rakas minun kullan nuppua, kun hän on niin. Larilla on muuten ollut eilen ja tänään ensimmäistä kertaa kuolaimet suussa. Tällä luonteen laadulla ei mitään hätää. Traileriharjoituksia ruvetaan jatkamaan, että päästään sitten tuohon laidun kauteen ilman mitään. Että tarvitsisi olla hädissään. Hän olisi äsken tullut jo traileriin sisälle, mutta nyt ei mennä sisälle, että katsotaan vaan vähän. Kurkitaan sen vastaan. Niin, anna kyllä. Anna omaa piilomaan pikkuhaasi. Isot korvat ja silleen. Hei pieni, onko hyvää? Laitetaan tämä Pia mammalle sitten. Niin. Hei pieni, anna Pialle pusu. Larry, anna Pialle pusu. Kameran välityksellä. Tuosta noin, kato. Oi, sinne, hyvä.